Tyrsky, sä oot tehnyt tehokkaan paluun kaukaloihin. Pelaaminen näyttää maistuvan vai kuinka? Joo, kyllä. Että tuli tuossa 5-6 viikon huili ja tuli reenattua tietyllä tapaa hyvin, että niin laadukkaasti. Että heti kun pääsi hyppää tuohon messiin mukaan, niin tuntui, että oli niin kuin inessä niin sanotusti saman tien, että ei ollut sellaista, mitä monesti loukkaantui sen jälkeen, että se ottaa sen muutaman pelin, että sä pääset siihen rytmiin. Ja alusta asti tuntunut hyvältä. Ja totta kai itseluottamuskin noussut, kun tullut onnistumisia. Ja tuntuu, että se jalka kulkee, niin sekin varmasti puoltaa sitä. Mutta täällä on löytynyt nopeasti hyvä kemia Harin ja Juhin kanssa. Miten kuvailisit teidän ketun peli? No siinä on kaksi hetkeä, kun tykkää pelaa kiekolla ja tykkää pitää kiekkoa. Ja sitten mä oon vähän sellainen, panin sen maalille ja voitan irta kiekkoa ja teen jätkille sitä tilaa siinä. Hyvin on tähän asti mennyt ja toivottavasti jatkuu sama rata. Hyvä kemia meillä on ja tykätään pelata yhdessä ja hauskaa tuossa jäällä. Niin ehkä sitten heijastuu sinne katsomoonkin ja kaukan ulkopuolelle. Toivottavasti jatkuu sama rata. Viime viikonloppu toi kaksi isoa voittoa. Millainen fiilis sengissä on nyt uuden viikon alla? No todella hyvä, että siinä oli pari haastavaa peliä. Otettiin kotona aika rumasti tukkaa ja oli aika iso mietinnän paikka kuin joukkueella. Ja keskusteltiin asioista ja saatiin pari hyvää onnistumista tuohon viikonlopulle. Perjantaina, lauantaina ja tärkeitä pisteitä. Ja nosti varmasti joukkueen itseluottamusta sitäkin kautta. Että nyt totta kai huomenna CHL ja sitten taas loppuviikosta kaksi peliä ja tiukka viikko taas tulossa ja keskittyminen olennaista. Niin, sulla huomenna edessä CHL-debyytti Junost Minskia vastaan. Mitä ajatuksia siitä? No itse asiassa olen ihan innossani, että mä skippasin nuo ekat CHL-pelit ja pääsin olemaan kuitenkin reissussa mukana tuolla ulkomailla ja hyvä sellainen puuki välitty kyllä siitä, että tiukkoja pelejä miesten joukkoja vastassa, että huomennakin varmasti tulee miesten joukkoja vastaan ja kova joukko puolustamaan ja isoa jätkiä varmasti, niin kyllä meidän pitää olla hereillä heti alusta asti. Kiitos.